osuuskunnan omistajajäsen. Muistathan, että Metsäliitto-osuuskunnan edustajistovaalit pidetään keväällä 2015. Käytä omistajan ääntäsi ja äänestä. Edustajiston jäsenyys on tärkeä suomalaisen metsäalan luottamustoimi. Valittu edustajisto käyttää osuuskunnan jäsenille kuuluvaa ylintä päätäntävaltaa. Vaalin yhteydessä valitaan myös piiritoimikuntien jäsenet. Muista siis äänestää oman vaalipiirisi ehdokasta, sillä juuri sinä päätät, kuka edustaa sinua metsäalan huippupaikalla.